No niin, tervetuloa lämpimästi tähän tietoisku. On todella mukava saada olla kertomassa teille omia kokemuksia kuntien kaupunkien uudistamisesta ja siitä, että minkälaisia mahdollisuuksia ja näkökulmia digitalisaatio näihin tarjoaa. Mutta ihan alkuun täytyy todeta se, että kunnissahan tämän sote-uudistuksen myötä ja muutenkin on aikamoisia talouden haasteita, mutta toisaalta haasteita tulee toista kautta siitä, että miten pystytään vastaamaan asukkaiden ja palvelujen käyttäjien muuttuviin tarpeisiin maailman ja toimintaympäristön muuttuessa ympärillä. Esimerkiksi tällä hetkellä tulee aika paljon palautteita siitä, että toivotaan, että kunnan tai kaupungin kanssa pystyy asioimaan, kuten pankin tai verottajan kanssa ajasta ja paikasta riippumatta. Ja yhä useammassa palvelukokonaisuudessa alkaa tulla kysymys tavoitettavuudesta siitä, että onko tärkeämpi, että palveluun järjestäjän palvelutoimittajan saadaan yhteys tarvittaessa vaikkapa etänä sen sijaan, että joudutaan matkaamaan sen palvelun pariin. Opetuspuolella tulee koronan jälkeen hyvin laajoja mahdollisuuksia siitä, että voidaan tuoda opetusta sellaisillekin paikkakunnille, jossa mahdollisuuksia muuten ei ole. Nämä kaikki vaativat ajattelutavan uudistamista. Ja sitten tietenkin näkökulmana se, että mitä tässä esityksessä en käy läpi, on se, että digitalisaatio tulee muuttamaan kaupunkien ja kuntien mahdollisuuksia kehittää elinvoimaa. Itse asiassa perinteisesti Suomessa ajatellaan, että kestävän kehityksen asiat, elinkeinoelämän asiat, elinvoima-asiat ja digiasiat ja tietohallintoasiat on toisistaan irrallisia, usein omien kehitysohjelmien alaisia asioita, mutta jo tämän päivän maailmassa Suomessa on vahvoja merkkejä siitä, että jos halutaan edistää tulevaisuuden elinvoimaa, tarvitaan saattaa elinkeinoelämän käyttöön paljon laaja-alaisemmin dataa, tietoa, ympäristöön, kestävän kehityksen asioihin liittyvistä kysymyksistä, erilaisista sivu- ja raaka-aine- ja jätevirtojen käsittelyistä, logistiikkaa, yhteyksistä, koulutuksen järjestäjistä ja mahdollisuuksista saada kansainvälisiä verkostoja avuksi ja niin edelleen. Ja tämä koskee ihan kaiken koko luokan kuntia ja kaupunkia, mutta tähän en mene tänään syvemmälle. Se on oma asiansa ja liittyy tähän kaupunkien ja kuntien uudistumistarpeeseen vahvasti. Mutta sen sijaan se, että mihin törmätään kaikkein eniten ja nopeiten, ne tulee näiden talouden ja asiakkaiden muuttuneiden vaatimusten osalta. Ennen kuin lähden menemään syvemmälle sisään, niin haluan muistuttaa kuulijoita kahdesta näkökulmasta. Hyvin usein silloin, kun lähdetään ajattelemaan asioita toisin ja tuomaan uutta lisäarvoa, kustannustehokkuutta, parempaa asiakaskokemusta tuovaa ratkaisua, niin niissä törmätään aika paljon sekä operatiivisessa johtamisessa että myöskin poliittisessa päätöksenteossa siihen, että ei haluttaisi nähdä tai ei ymmärretä kokonaisuuksia, ja hyvin usein sit vastaan tulee sama, mikä esimerkiksi Riihimäellä tuli, kun näin siellä aikanaan tarpeelliseksi, miten uudistetaan johtamisjärjestelmää, jotta tärkeitä kehitysasioita voidaan oikeasti vauhdittaa, niin ensimmäinen reaktio oli johtoryhmältä tai muuta johtoryhmän jäseniltä se, että tämähän on semmoinen yöjuttu, ei tule ikinä onnistumaan täällä, ei tule toimimaan, ei tule ikinä menemään läpi eikä eteenpäin poliittisessa päätöksenteossa. Ja hyvin usein sitten tämmöisissä tilanteissa kehitysorientoituneet ja tulevaisuutta luotaavat alkaa turhautua. Ja oma viesti on se, että on tärkeää, että keskustelua jatketaan ja viedään eteenpäin, sillä hyvin usein tilanne on kuvattavassa näin. Eli se, kuka rajumpaa, radikaalimpaa uudistusta tai muutosta toimintaan ajaa, niin hyvin usein kohtaa isoimman vastarinnan, mutta sitten samaan aikaan kuntakentällä
innovaatio ei tarkoita tässä yhteydessä sitä, että pitäisi keksiä pyörää uudelleen, vaan tuoda koeteltuja ratkaisuja, mutta myös kehittää omaa toimintaa innovaatioiden avulla uudenlaiseksi. Ja sen takia tämän tiedostaminen on tärkeää. Myös se, mikä liittyy sitten tähän koko kuvioon, tulee siitä, että kaikki lähtee viime kädessä strategisesta johtamisesta, siitä, että viedään oikeasti hyvä strategia, strategisia valintoja eteenpäin ja digitalisaation avulla valjastetaan organisaatio saamaan tehokkaita tuloksia strategian edistämiseksi. Digitalisaatio ei voi olla sinällään päämäärä, vaan digitalisaatio ja kaikki, mitä sen sateenvarjon alla on, on välineitä kunnan ja kaupungin strategian toimeenpanoon ja toiminnan ulkoisen ja sisäisen uudistamiseen. Se, miksi pystyn kertomaan näin perusteellisesti, johtuu siitä, että olen toiminut yli 14 vuotta kunnan ja kaupungin johtajana ja ollut viemässä hyvin monenlaisia muutoksia, uudistuksia läpi ja nähnyt omin silmin niitä niin sanottuja tuottavuuskäppejä, mitä liittyy keskimääräisen kunnan ja kaupungin toimintoihin oikeastaan kaikilla osa-alueilla. Ja tästä, kun päästään eteenpäin, niin menemättä nyt näihin yksityiskohtiin, niin toimintaympäristö on haasteellinen. Historiassa monesti toimialoilla on totuttu kunnissa tekemään omanlaisia ratkaisuja, ja tämän päivän maailmassa taas paine on enemmän siihen, että sen sijaan, että nähtäisiin asioita tämmöisinä hallinnon siiloina, niin niitä pitäisi nähdä palveluprosesseina, joilla asukkaat ja palvelun käyttäjät saa mahdollisimman laadukkaan palvelun modernilla tavalla ja jossa kaikenlainen hukka, tarpeeton työ ja tarpeettomat prosessit on poistettu, jotta se palvelu on sekä veronmaksajan näkökulmasta tehokas että asukas- ja asiakaskokemuksen kannalta paras mahdollinen. Ja tähän yhtälöön ei oikeastaan näissä talouspaineissa pääse muulla tavoin käsiksi kuin menemällä asioiden ytimeen. Ja on olemassa oman kokemuksen perusteella tiettyjä tämmöisiä tulppia, mitkä estää tehokasta digitalisaation hyödyntämistä. Ensimmäinen näistä on se, että pelätään lyhyen aikavälin kustannusten nousua, ja sen perusteella hyvin usein järkeväkin investointi menee holdilistalle tai karsintalistalle, tai sitten nämä digihankkeet sirpaloituu lähinnä järjestelmähankinnoiksi tai järjestelmien osien hankinnaksi, ja se vaikeuttaa sen koko digitaalisen ison kuvan johtamista. Hyvin usein ehkä jää myös laskematta vaihtoehtoislaskelmat ja OKA-laskelmat siitä, että paljonko esimerkiksi digitaalisella ratkaisulla voidaan poistaa henkilötyövuosia, tehostaa palveluita, nopeuttaa prosesseja. Ja kun tämän näkökulma otetaan mukaan, niin syntyykin aivan huikea mahdollisuus saada tuottavuuspotentiaaleja esiin. Esimerkiksi Riihimäellä, mutta myös monissa muissa kaupungeissa törmätään siihen, että korjausvelka kiinteistössä painaa päälle. Käytän muutaman esimerkin tähän pohjaksi. Korjausvelka painaa päälle, on saattanut tulla kiinteistö homeen takia tai muusta syystä käyttökelvottomaksi. Sitten syntyy keskustelu siitä, että minkälaisena ja miten kiinteistö pitää korvata tai peruskorjata tai uudistaa tai tehdä uusi investointi. Mutta hyvin vähän näissä yhteydessä käydään keskustelua siitä, että tarvitaanko sitä kiinteistöä sellaisena samaan paikkaan ollenkaan. Tiedolla johtaminen ja paikkatiedon hyödyntäminen avaa ihan uudenlaisen mahdollisuuden arvioida, mihin yleensä mitäkin palvelutoimintaa tai kiinteistöä pitäisi sijoittaa. Mutta esimerkiksi Riihimäellä tehtiin 14 miljoonaa euron kouluinvestointipaikkaa, johon sitten paikkatiedon ja tiedolla johtamisen näkökulmasta koulua ei olisi enää pitänyt rakentaa. Tehtiin myöskin vielä väärän kokoisena, eli jotta sinne saadaan jatkossa oppilaita, niin joku koulu pitää keskustasta vastaavasti ajaa alas tai kapasiteettia vähentää. Ja tämmöiset esimerkit on valitettavan tyypillisiä. Niihin kertaantuu hyvin paljon, tai niihin sitoutuu hyvin paljon veronmaksajien rahoja todella pitkiksi
ajoiksi. Tiedolla johtaminen mahdollistaa myös kaupunkien alueella sen, että pystytään tuomaan arviota siitä, että mitä palvelutoimintoja on järkevää sijoittaa mihinkäkin kaupungin osiin ennaltaehkäisevästä näkökulmasta ja mitä palvelutuotantoja toisaa. Ja sitten jos ottaa vielä näitä esimerkkejä, joita siis on satoja, aikataulusyistä tämä on mahdollista käydä läpi, mutta tämmöinen tärkeä päätöksenteossa ja kaupunkien johtamisessa ymmärrettävä asia on se, että mitä digitaalinen ratkaisu tarkoittaa sit käytännössä sen toiminnan osalta. Hyvin usein käy niin, että ratkaistaan asia hankkimalla joku järjestelmä. Käytän nyt yhtä esimerkkiä. Tässä saatetaan hankkia esimerkiksi vaikkapa kotihoitoon täysautomatisoitu työvuorosuunnittelujärjestelmä, jotka on koeteltuja esimerkiksi useissa kunnissa ja myös yksityisellä sektorilla, mutta helposti käykin niin, että sitä omaa toimintatapaa tai kulttuuria ei muuteta kai palveluprosesseja vastaamaan sitä digitaalisen järjestelmän käyttöönottoa, jolloin sinne jää tehottomuutta. Vanhoja toimintatapoja saattaa jäädä, silti saattaa jäädä pyörittelemään papereita, vaikka nimenomaan nämä hyödyt tulee siitä, että näin ei enää pitäisi tehdä. Ja liian usein kaupungeissa ja kunnissa tulee semmoinen käppi, että se oma toiminta ei muutukaan tai sitä ei muutetakaan samalla tavalla kuin mitä digitaalinen ratkaisu mahdollistaisi. Ja sitten tullaan tähän, paitsi että puhuin äsken näistä isoista virheinvestointien mahdollisuuksista, niiden poistamisesta digitaalisiin ratkaisuin. Niihin liittyy myös vielä se, että esimerkiksi toimistotiloja ei tulla enää koronan jälkeen tarvitsemaan läheskään semmoisia neliömääriä kuin ennen koronaa. Ja digitalisaatio ja digitaaliset ratkaisut mahdollistaa sen, että pystytään pudottaa ihan marginaalimäärään nykyisestä parantamaan käyttöasteita. Samalla tavoin lisäämään käyttöasteita myös semmoisissa kiinteistöissä, jotka on perinteisesti heikon käyttöasteen, kuten koulukiinteistöt, ja tuomalla kokonaan uusi ajattelutapa näihin. Sillä vältytään isoilta veropailta, mutta sitten se käytännön työ, tämä toinen näkökulma, niin kunnissa tehdään todella paljon manuaalista työtä, mitä ei pitäisi tehdä, eikä ole yksityisellä sektorilla tehty enää vuosiin, koska näitä palveluprosesseja on automatisoitu. Ja ne liittyy ihan samaan asiaan, mitä äsken kuvasin, että voidaan esimerkiksi, käytän taas esimerkkiä, ottaa käyttöön järjestelmä, jolla voi varata vaikkapa liikuntasalivuoron netistä. Niin liian usein käykin niin, että avataan nettilomake, jolloin sen varauksen voi tehdä, mutta sitten aika monessa portaassa joku tekee manuaalista työtä siellä välissä. Ja sinne kertaantuu paljon sellaista työtä, mikä ei näy, vaikka se asukkaalle näyttäytyy vain lomakkeella. Kun se palveluprosessin uudistaminen tehdään digitalisaation keinoin, niin silloin siitä varauksesta siihen ihan sähkölukkoon asti, millä sinne liikuntahalliin pääsee, niin koko ketju voidaan automatisoida. Ja jos niistä peritään maksua, niin myöskin laskutus suoraan, jolloin siinä ei käytännössä tarvitse mitään manuaalisia vaiheita olla siellä niin kuin operatiivisessa toiminnassa alla. Ja tämä oli nyt vielä niin kuin helppo esimerkki, niin kuin tämä työvuorojärjestelmäkin, mutta sitten kun aletaan käymään iso volyymin palveluja läpi tästä näkökulmasta, niin päästään aika nopeasti todella isoihin lukuihin kertautuviin tuottavuuspotentiaaleihin. Ja sitten näihin liittyy toinen näkökulma, minkälainen on asiakas- ja asukaskokemus. Eli miltä palvelu näyttäytyy tai asiointi kaupungin kanssa, kunnan kanssa näyttäytyy. Ja näissä käy käytännössä niin, että kun kehitetään omaa toimintaa, uudistetaan prosessia, tuodaan digiratkaisut siihen avuksi, niin silloin paitsi että se toimintaprosessi tehostuu, vasteajat lyhenee, hukka poistuu, niin tapahtuu yleensä ihan merkittävä asukaskokemuksen parantaminen. Ja näissä ehkä mun oma näkökulma sitten entisenä kaupunginjohtajana on se, että näissä pitää toisaalta ajatella strategisesti ja isosti, tietää mitä ollaan isossa kuvassa tekemässä, mutta sitten täytyy olla kykyä ammatillisessa mielessä kääntää digiratkaisuita sarjaksi lukuisia eri palveluprosessien kehittämisiä, jotka täytyy perata yksittäisinä läpi, jotta nämä niin sanotut
automatisointi ja koneälyhyödyt saadaan esiin. Monessa palvelussa voidaan myöskin jatkossa hyödyntää ja voidaan nyt hyödyntää ja yksityisellä sektorilla ja monissa kunnissa jo hyödynnetäänkin tekoälyä siinä, että voidaan esimerkiksi optimoida asioita tiettyihin kelloaikoihin tai laittaa vaikkapa asiakkaalle viesti, että nyt olisi uimahallissa tilaa, pääset puoleen hintaan ja sitten nyt ei kannata tulla, että tämä kapasiteetti on aika täynnä tällä hetkellä. Tämmöisiä pikkujutuilla, jotka on helppo tehdä, niin voidaan saada huomattavaa parannusta aikaiseksi. Mutta sitten, miten näihin päästään? Meillä CGI:llä tarjotaan digitalisaation tiekartta operaatioita. Se tarkoittaa sitä, että käydään läpi kaupungin nykytila, strategiset tavoitteet ja määritellään yhdessä polku, minkä tyyppisistä etenemismalleilla päästään parhaiten haluttuun ja nopeiten haluttuun lopputulokseen. Ja hyvin usein nämä on sekä viranhaltijoille että päättäjille silmiä avaavia, nimittäin erilaisia tietojärjestelmiä yksinään on aika paljon. Riihimäellä muistaakseni 170, Helsingin kaupungissa yli 900. Sitten tämä maailmahan muuttuu vielä yhdestä näkökulmasta niin, että joka on hyvä ymmärtää, sote vie todella merkittäviä volyymiä pois kunnilta. Se tarkoittaa sitä, että lähtee merkittävä määrä esimerkiksi tietohallintoon liittyviä tapahtumia, laitehallintaan liittyviä tapahtumia, erilaisia lisenssejä, lisenssimääriä muuttuu ja poistuu. Ja sitten tapahtuu vielä niin, että tietohallinnossakin hyvin usein tai hyvin tyypillisessä tapauksessa puolet siirtyy hyvinvointialueelle, jolloin jäljelle jäävälle kunnalle tai kaupungille voi tulla kahdenlaisia haasteita, tulee osaamishaasteita sillä jäljelle jäävällä volyymilla ja porukalla. Sitten voi tulla rekrytointihaasteita. Ja sitten toisena näkökulmana on iso riski useissa eri tukipalveluissa ja tietohallinnon palveluissa, että yksikkökustannukset alkaa kasvaa vähän niin kuin huomaamatta just näiden volyymien poistumiseen takia. Ja tässä tulee tärkeä tämmöinen varautumismomentum, eli sanoisin omalla kaupunginjohtajakokemuksella, nyt kun on kiertänyt paljon Suomessa, että parhaaseen lopputulokseen päästään, jos ruvetaan kilpailuttamaan laaja-alaisesti IT-ratkaisuja laajoina kokonaisuuksina, siis myös semmoisena, että perus IT-asioiden lisäksi tarkastellaan strategisten kumppanuuksien kilpailuttamista, jossa kaupungille ja kunnalle syntyy oikea osaaminen kansainvälisestikin tarkasteltuna riittävä mahdollisuus, siis kansainvälistä osaamista hyödyntäen riittävä mahdollisuus myös ottaa vauhdikkaita steppejä palvelujen ja palveluprosessien digitalisoinnissa, ja jotta saadaan näitä hyötyjä, mitä edellä kuvasin. Aikataulun syystä jouduin raapasemaan pintaa, on käytettävissä koska tahansa kaupunkien, kuntien johtoryhmien ja valtuustoryhmien ja päätöksentekijöiden tilaisuuksia sparraamaan ja kertomaan näistä asioista. Nämä on minulle lähellä sydäntä ja tiedän, että näistä asioista on myös kiinni se, miten julkinen sektori ja kuntasektori voi uudistua. Laittakaahan tuo meidän uusi ulkoistusopas tilaukseen, siinä pyritään avaamaan tätä problematiikkaa mahdollisimman selkeällä tavalla kaikille asioista kiinnostuneille. Digiasiat ei ole monimutkaisia, mutta niihin liittyy paljon pelkotiloja, koska ne sisältää niin paljon erilaisia asioita ja termejä. Jatketaan tästä keskustelua. Mahdotonkin on mahdollista ajatella strategisesti ja viedään asioita omaa toimintaa uudistaen ja samalla muuttaen eteenpäin. Silloin tulokset on parhaimpia. Ja tulevaisuuden kilpailukyky rakentuu siitä, että miten pitkälle ja nopeasti digiasioita hyödyntämällä pystytään kunnan ja kaupungin omat vahvuudet saattamaan isoiksi kehitysaskeliksi ja minimoimaan heikkouksien ja riskien aiheuttamia haasteita. Vastaan mielelläni kysymyksiin. Ja keskustelua voi jatkaa sosiaalisessa mediassa. Toivon, että laitatte viestiä, otatte matalalla kynnyksellä
yhteyttä, kutsutte käymään, uudistetaan yhdessä kunta ja kaupunki ja tuodaan laaja-alaista näkökulmaa käyttöön, sillä perinteisen sopeutuksen ja tuottavuuden parantamisen rinnalle voidaan saada ihan uusia näkökulmia digitaalisilla ratkaisuilla ja tekemällä se vielä tilanteessa, jossa tapahtuu eri toimialoilla eläköitymisiä jossa pystytään myös varmistamaan, että palvelutuotannon laatua kasvatetaan samalla, kun pystytään tiettyjä resursseja optimoimaan ja vähentämään. Ja tämä kiinteistökysymys vielä ihan omanaan siihen sitoutuu niin isoja investointitarpeita, ne voidaan ajatella kokonaan uusiksi myös. Kiitoksia paljon kaikille kuuntelijoille. Business success isn't just about where you'll go and how you'll get there. It's also about who you'll team with. That's why we're here, to be relied on as your resourceful partner. We are here to help, providing valuable insights to deliver positive outcomes. We are here to build, growing trusted relationships as a business enabler and caring neighbor. We are here to last and lead. United by a dream, driven by our ownership culture. We are committed to making our story about you and your successful journey. We are CGI, delivering insights you can act on.